Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. I am Tuija Robbins and we are welcoming all of you into our Ask project. Olen Tuija Robbins ja toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi Ask-projektiimme. In this morning we are going to have a meditation of triangle work. Tänä aamuna meillä on mietiskelyn kohteena kolmiotyöskentely. Let us study a little bit what Master D.K. has said. Only some few sentences from the book Raise an Initiation from the page 274. Muutama lainaus Mestari D.K.:n kirjasta Raise an Initiation sivulta 274. He says, first of all, he talks about the new coming science of invocation. Ensinnäkin hän puhuu uudesta tieteen invokaation tulosta. Then he says about triangles that there are actually two kinds of triangles, which are the triangles of light and triangles of goodwill. Hän puhuu, että on olemassa kahdenlaisia kolmioita, valon kolmiot ja hyvän tahdon kolmiot. The other one, the strength is depending on the depth of the feeling in one case, which means about the triangles of light, and then the strength of the will in the other, meaning that it is the triangles of goodwill. D.K. mainitsee näiden kolmioiden vahvuuden tulevan siitä, että toisessa tapauksessa on kysymys tunteen syvyydestä, ja se tietysti tarkoittaa valon kolmioita, ja sitten toisessa tahdon voimakkuudesta, ja se liittyy sitten taas hyvän tahdon kolmioihin. He says, this work must go on. Hän sanoo, tämän työn täytyy mennä eteenpäin. It is because the entire concept it is so new and different to anything hitherto projected that it seems so impossible of achievement. Hän sanoo sen vuoksi, että koko konsepti on niin uusi ja erilainen kaikista tähänastisista projekteista, että se näyttäisi mahdottomalta toteuttaa. The Triangles Project has its incentive in such highly esoteric sources that some disciples regard the work as exceedingly difficult and thus complicate. Kolmioiden projektilla on alkuperänsä niin korkeassa esoteerisissa lähteissä, että jotkut oppilaista pitävät työtä ylivoimaisen vaikeana. But that is the thing what we have to at this time trying to launch ahead. Mutta kuitenkin tämä on se työ, mitä meidän tulisi tässä ajassa pyrkiä viemään eteenpäin. I have been thinking quite a lot about triangles, why that is so important that we have triangles. Olen miettinyt, että mihinkä se oikeastaan perustuu, että me on tässä ajassa tärkeää, että meillä on kolmioita. I remember long time ago how I read from Secret Doctrine that everything what is meant to happen in the universe, it needs three. Luin kauan sitten salaista opista, missä Blavatsky puhui siitä, että jos mitä tahansa halutaan liikkeelle universumissa, siihen tarvitaan kolme. So that is based upon the inner laws that when we think about that we are under the great Brahma, so the Brahma is about three, the third aspect of divinity, and this movement upwards or downwards is moving through the 3 points. Kun ajattelemme, että olemme suuren Brahman alaisia, joka liittyy kolmanteen aspektiin, jumalallisuutta, tarvitaan liikkuessa ylös tai alaspäin 3 pistettä.
And that is related to the Shakti, of course, ja tämä liittyy Shaktiin tietysti, and in that sense also the Chitta energy, how it is moving through the triangular formation. And triangle as a formation is related to triad, the soul. Ja jos ajattelemme, kuinka Shakti liikkuu, taikka tämä liittyy Shakti-energioihin, voimiin, ja sitten myöskin niin sanottuun Chitta, mielen voimiin. Ja tämä erityisesti, jos ajattelemme, kuinka tuo kundaliini käärme nousee, kun nousee kolmen pisteen kautta. And it is when we think about the divinity, it is always about one within three or three within one. Ja jos ajattelemme jumalallisuutta, aina on olemassa yksi kolmessa tai kolme yhdessä. Hopefully this is giving us this kind of insight about the divine facts behind the triangle work. Toivottavasti tämä antaa meille tällaisia jumalallisia aspekteja tähän kolmiotyöskentelyyn. And from that sense see that we would be able to see how powerful is actually triangle work. Ja jos ajattelemme sitä, että millä lailla tuo kolmiotyö on todellakin hyvin vahvaa. Also, DK was pointing out that in the case of emergency, the Buddhas of activity can use those triangles. Myöskin DK kertoo siitä, jos on hädän kausia, aktiivisuuden buddhat pystyvät käyttämään näitä kolmioita. So let us really work within our triangles, getting them strong, that the higher ones can use them. Pitäkäämme huolta siitä, että meidän kolmiomme ovat vahvoja niin, että korkeammat olennot niitä voivat käyttää. Just one note before we continue in our meditation. Vielä yksi pieni viite ennen kuin menemme syvemmälle tähän kolmioihimme tai kolmiotyöhömme. DK writes, I would ask you for a few minutes each morning. Pyytäisin teitä muutaman minuutin joka aamu, prior to do the group meditation, ennen kuin teette ryhmämietiskelyn, to rest quietly back in your chair or bed. Leväten rauhallisesti selkä tuolia vasten taikka sängyssä, and closing your eyes, you can do that, ja sulkien silmäsi, voitte tehdä näin. Link up now with your soul. Virittäydy nyt sieluusi, and with me, your friend, ja minuun ystäväsi. You will thus create a triangle of light between your soul, your head, center and myself. Tällä tavoin luot valon kolmion sielusi, pääkeskuksesi ja itseni välillä. Of course you can also use the connection between or to your master if DK is not your master. Tietysti voitte käyttää tällä kohdalla omaa mestaria, jos mestari DK ei ole teidän mestarinne. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness through the power of the creative imagination. Keskittäydy ja ylläpidä tätä kolmiota tukevasti tietoisuudessasi luovan mielikuvituksen voiman kautta. So this is a good thing to start the day. Always having the link with the soul.
and with the Master. Tämä on erittäin hyvä tapa aloittaa pitää linkki itsensä, sielunsa ja mestarin kanssa. Let us now inaudibly sound Om 3 times. Lausukaamme nyt äänettömästi Om 3 kertaa. Visualize now the network of golden triangles covering the entire planet. Visualisoi nyt kultaisten kolmioiden verkosto, joka kattaa koko planeetan. See them very vivid. Näe ne erittäin elävinä. Focus now on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan kolmioosi tai kolmioihisi. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. Imagining yourself a soul-infused personality, invoke the soul expression of those who are participating in your triangle or triangles. Näe nyt mielikuvassasi itsesi sielun läpäisemänä persoonallisuutena ja kutsun niiden, joiden kanssa muodostat kolmion tai kolmioita, sieluilmaisu.
Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Feel the energy of love and goodwill. Tunne rakkauden ja hyvän tahdon energiaa. Visualize the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi henkisen valon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the nature of this illumination. Tunne tämän valaistumisen luonne. Sustain the circulation of love and light throughout your triangle or triangles. Ylläpidä rakkauden ja valon virtausta läpi kolmiosi tai kolmioittesi. And we may also notice that maybe the members of your triangle is not only on the physical plane. Voimme myös huomioida sen, että kaikkien kolmioiden jäsenet eivät välttämättä ole fyysisellä tasolla. Link your triangle or triangles to the network of triangles. Yhdistä kolmiosi kolmioiden verkostoon.
Realize that the network or triangles is connected to the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on liittyneenä suureen shambhaliseen kolmioon, kolmeen aktiivisuuden Buddhaan Shambhalassa. Realize that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangle's network for protective purposes. Oivalla, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetalla aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. Visualize your triangle or triangles, the network of triangles, and the three great Buddhas. Visualisoi kolmiosi, kolmioiden verkosto ja kolme aktiivisuuden Buddhaa. Let your spiritual invocation to be heard on high. Anna henkinen kutsusi kuulua korkeuksissa. And let us sound now great invocation. Ja lausukaamme nyt suuri invokaatio.
See the network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden verkosto, joka kattaa koko planeetan. Visualize at least 10,000 living triangles functioning within the etheric body of Earth. Visualisoi ainakin 100 000 elävää kolmiota, jotka toimivat maaplaneetan eetterikehossa. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyrin näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautuneena. And let us sound the Om 3 times. Lausukaamme nyt Om 3. Let us sustain the circulation of love and light flowing through your triangle or triangles throughout the day. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta kolmiomme tai kolmioittemme kautta koko päivän. And let us remember we still have this sacred time of the full moon. Ja muistuttakaamme itseämme, että vielä olemme tuossa täydenkuun pyhässä ajassa. So now, dearest friends, thank you very much for your participation and for your presence. Kiitämme teitä kaikkia osallistumisestanne ja läsnäolostanne. Just a little note of tomorrow. We are going to continue with the reappearance of the Christ meditation. Huomenna jatkamme Kristuksen jälleen tulemisen valmisteluihin liittyvässä mietiskelyssä. We start at the same time, 5 a.m. GMT time. Me aloitamme samaan aikaan huomenna kello 8. But because tomorrow it's going to be the day for the whole European Union, we also will concentrate upon this work for Europe, calling the strengthening understanding of a plan within people, because
Great Britain is going to vote tomorrow. Are they going to continue in European Union or not? Huomenna Englanti päättää, tuleeko se jatkamaan Euroopan unionissa vai ei. Ja me kutsumme siinä mielessä suunnitelman vahvistumista ihmisissä. Eli se tapahtuu sitten tuon huomisen jälleen tulemista koskevan mietiskelyn jälkeen. But now we wish you a wonderful day or night. And namaste from Finland ja kaikille ihanaa päivää. Namaste. Of